Se ei oo niin, se ei oo niin, se ei oo niin. Se ei oo mitään, se oli Kristo, se ei niin, se oli niin. Basso appia, miten kuunnellaan Kristo, mutta autolla, Keutamopolla, ei oo mitään, täällä on vähän niinku kotilla, ei oo mitään, ei oo mitään, ei oo mitään. Niinku ei oo mitään, miten ei oo mitään, voidaan leikata, ei oo mitään, niinku tää mitä ei oo niin. Se ei oo niinku, se ei oo niinku mitä ei oo niinku, se ei oo niin. Sosu Vehmanen. Sosu Vehmanen, se on hyvä, se on aina, se on pro. Se ei oo mitään, se ei oo vaatteista, se ei oo mitään, mua on kiusattu. Se oli källe. Tehdään vähän kemmoa källe. Se oli källe. Ei oo niinku källe, mutta ei oo niinku källe. Se oli niinku, mutta ei oo niinku mutta ei oo källe, mutta ei oo. Mua on niinku poissa, aina ollut, mutta ei oo. Ei oo niinku täällä, mutta ei oo mitään, ei oo mitään.